Kiitos. Mene Mia! Mene Berna! Hyvä, hyvä, paino alhaalla, näin. Pidä, pysy siinä! Pisteet tuli Mia! 3-0! Hyvä Berna! Go! Nice Berna! Hyvä Mia! Mia! Mia paino on vähän enemmän sinne rintakehän päälle. Tulee enemmän tilaa. Rauhassa. Näin. Paino alhaalla. Näin. Hyvä. Mia, 3-0! Ihan rauhassa. Mene Berna! Nyt sit vois mennä vaikka mauttiin, jos... Nyt on niin jäänyt tilaa. Nyt olisi tilaa. Rauhassa. Ei, älä kiireidi. Pidä siinä. Älä pidä kiirettä, Mia. Mene Berna! Ota sit reide. No käy noinkin. Voit työntää reidestä ja vähän taakse. Kastut sen oman käden päälle. Oman käden päälle voit. Tuossa sinissä kiissä ja nostaa sen parin painoa. Ai. Hyvä. Piste tuli. Rauhassa siinä. 7-0. Sitten rauhassa lopetuksia. Hyvin ranteesta kiinni. Sitten nojaa eteenpäin ennen kuin haet jujia, jos haet jujia. Kolmi sinne naaman päälle. Stand up!
15 sekkää! Järkärykko! Vene, venemään järkärykko! Ja sitä patokumpa 1 yltyy vastuspeen sitten painolle. Ja palokumpa 1 voittoon ja peliin. Anhyvinen Tampereen julkset koulut.